No niin, siellä. Yes! Täällä töissä. Se on siinä viimeisessä luokassa, niin ekalla. Miten tuolla meni tuolla lindalla? Hyvä homma. Joo. Se oli ihan pätevänä tuolla. Kiitos pappa ihan. Kaikki on ennenkin. Eli hän ei ole vanhentunut päivääkään. Luokassa sijoittuu 4 ratsokkoa ja palkintojen raot kaikissa näissä luokissa suoritetaan seuraavan luokan jälkeen. Mä varmaan saan vaikka ladut tehtyä siitä tai jotain. Sitten mä oon sen taas, se oli vähän kevyemmällä. Mä totesin, että on ihan sama kerran, mutta ei halua. Niin sit mä rupesin taas vaan vähän niin kuin enemmän valmentautua ja niin sitten vähän otettu semmosia vähän vaikeampia juttuja, niin hän oli koska on olympiafinaali. Olen jo matkalla A. Missä kaikki muut osallistujat ovat täältä? Olen maailmanmestaruus kisoissa. No, jos ei vaan ole ilmoittautunut, niin saa näistä nyt vaan naisten päivä tänään. Kyllähän tämä laji on sellainen myös. On, mutta tämä vanhakaista kuuluuko täällä seuraan päivänä? Eläinhienosti etenevät Laura ja Sora Joutikko. Nopsaan ei ehdi. Joo, ei ole vapaa, on ihan. Vapaa on ihan niukka suorana edelleen. Niin, tosi hyvin. Tuo tuntuu piakasta. No hei, no sitten on varmaan aika iso. Niitä kaveri on 2 kuukautta.